Vielä meillä jäi niin kuin sen verran kesken näistä, näiden rajoitustoimenpiteiden osalta, että tämä poistumisen estäminen ja sitten sen jälkeen siirrytään tuohon tahdosta riippumattomaan erityishuoltoon. Ja voitte tosiaan kysellä tässä välillä, meillä sitten lopuksi oli varattu se puolen tunnin keskusteluaika, mutta jos ei siihen riitä sitten tarpeeksi keskusteltavaa, niin voidaan sitten jo varmaan vähän aikaistaa ohjelmaa, mutta että voi olla, että aika tässä äkkiä vierähtääkin. Eli nyt sitten näistä liikkumavapauden rajoitteista tosiaan tämä poistumisen estäminen rajoittaa sen henkilön liikkumista vielä merkittävämmin kuin tuo valvottu liikkuminen. Ja tämmöisissä kiireellisissä yksittäisissä tilanteissa voidaan tämä henkilön poistuminen estää myös vapaaehtoisessa erityishuollossa. Anteeksi, jos ihan sillain pikaisesti joku voisi tsekata, että onko hänellä auki se mikki siinä edessään. Kuuluu rapistelu. Kiitos. Eli tosiaan henkilö voidaan estää poistumasta toimintayksiköstä tai sitten toimintayksikön yhteydessä olevalta piha-alueelta, jos henkilö saattaisi sillä poistumisella itsensä tai toisen henkilön alttiiksi vakavalle ja välittömästi uhkaavalle vaaralle. Eli jos se tilanne on siellä yksikössä niin, että henkilölle ei ole tehty valvottua liikkumista koskevaa päätöstä tai että hänellä ei ole myöskään tämmöistä pidempikestoista poistumisen estämispäätöstä olemassa, niin voidaan kuitenkin näissä kiireellisissä tilanteissa se tilanne turvata, eli voidaan estää poistuminen. Samoin kuin voidaan tämä henkilö noutaa takaisin sinne toimintayksikköön sieltä piha-alueelta tai sitten piha-alueen välittömästä läheisyydestä. Ja voidaan myös käyttää voimakeinoja, jos ne on ihan välttämättömiä siellä tämän poistumisen estämiseksi. Eli siellä pitää sitten huomioida se, että mikä se on se vastustuksen voimakkuus ja mikä on tilanteen uhkaavuus ja muut olosuhteet, eli tässä tulee nyt sitten tavallaan se myös se mahdollisesti kiinni pitäminenkin sitten, jolla voidaan se poistuminen sitten ihan fyysisesti estää, jos tilanne on se. Ja nämä voi olla nämä tilanteet tietysti sellaisia, että on esimerkiksi vilkkaasti liikennöity katu siinä vieressä ja henkilö on vaikka sinne sitten juoksemassa niin, että on vaarassa jäädä vaikka auton alle tai voi olla niin, että tiedetään, että henkilö ei kykene yksin liikkumaan, että hän eksyisi, paleltuisi siellä ulkona ja pakkaseen vähillä vaatteilla esimerkiksi, niin voidaan estää lähtemästä yksiköstä. Mut hyvin niin kuin poikkeuksellinen tilanne siinä mielessä, että ensisijaisesti pitäisi pystyä tietysti ennakoimaan nämäkin tilanteet, että onko siellä millä tavalla huolehdittu siellä toimintayksikössä niiden niin kuin esimerkiksi ovien valvonnasta, lukitsemisesta mahdollisesti tai sitten tämän henkilön kohdalla tehty päätöksiä liikkumavapauden rajoittamisesta. Ja toimintayksikön henkilökuntaan kuuluva sosiaali- tai terveydenhuollon ammattihenkilö voi tehdä ratkaisun tämmöisessä kiireellisessä tilanteessa, tämmöisestä lyhytkestoisesta niin kuin poistumisen estämisestä. Eli se voi joitakin tunteja kestää se tilanne, saadaan se tilanne rauhoittumaan ja tästä ratkaisusta tilanteesta täytyy sitten ilmoittaa sinne vastaavalle johtajalle. Tällaista lyhytkestoista ratkaisusta ei voi valittaa hallinto-oikeuteen, mutta sen jälkeen tuli sitten miettiä, että onko tämän henkilön kohdalla tarpeellista tehdä valvottua liikkumista koskeva päätös, tai jos hän on tahdosta riippumattomassa erityishuollossa, niin onko sitten tarpeen tehdä niin kuin pidempiaikaisesta poistumisen estämisestä päätös, jolloin tämä niin kuin voidaan turvata tämän henkilön sitten turvallisuus ja muiden henkilöiden turvallisuus, jos siinä on tämmöisiä syitä taustalla. Ja jos henkilö on tosiaan tahdosta riippumattomassa erityishuollossa, niin silloin voidaan tehdä se pidempiaikainen poistumisen estämispäätös. Ja silloinkin tosiaan, niin kuin tuossa valvotussa liikkumisessa myöskin, niin voidaan ne toimintayksikön ovet pitää sieltä sisältäpäinkin lukittuna, niin että henkilö ei sieltä pääse poistumaan. Täytyy tosiaan olla niissä vaaratilanteissa, tulipalon syttyessä se lukitus semmoinen, että sieltä päästään ulos. Ja kuitenkin kun
vaikka henkilö on tahdosta riippumattomassa erityishuollossa ja hänellä olisi tehty tämmöinen poistumisen estämispäätös, niin hänelle täytyisi olla lähtökohtaisesti kuitenkin mahdollisuus siihen ulkoiluun ja muuhun liikkumiseen, ja tätä koskeva suunnitelma on kirjattava sinne henkilön palvelu- ja hoitosuunnitelmaan. Eli vaikka henkilö on niin kuin tahdosta riippumattomassa erityishuollossa, niin se ei tarkoita sitä, että häntä voitaisiin sitten pitää niin kuin tuolla yksikössä ilman, että hänellä on tehty vielä erillinen poistumisen estämispäätös niin, että häneltä niin kuin poistuminen, kokonaan liikkuminen estetään sieltä yksiköstä. Eli tehdään sekä on se tahdosta riippumattoma erityishuollon päätös olemassa, mutta sitten tehdään vielä erikseen se poistumisen estämispäätös, jos on tarvetta rajoittaa se henkilön liikkuminen todella sitten. Ja tämäkin pitäisi olla tietysti vain niin kuin semmoinen poikkeustilanne siinä mielessä, että pitäisi pyrkiä ilman muuta siihen, että voidaan siirtyä siihen valvottuun liikkumiseen, joka on lievempi keino, tai onko mahdollista muulla tavalla sitten se liikkuminen järjestää niin, että tarvitaanko henkilön kohdalla näitä liikkumisvapauden rajoitteita lainkaan siellä tahdosta riippumattoman erityishuollon aikana, että päästäänkö kuntoutuksella eteenpäin niin, että se sitten vältytään näiltä rajoitustoimenpiteiltä. No tosiaan, jos on jonkun henkilön poistumisen estämistä tehty päätös yksikössä, niin tulee huolehtia siitä, että muut henkilöt sitten pääsevät yksiköstä liikkumaan ja heidän liikkumavapautta ei rajoiteta tämän vuoksi. Tässä on myöskin kysymys merkittävä julkisen vallan käytöstä, kun päätetään poistumisen estämisestä pidemmäksi aikaa, ja silloin se edellyttää sitä, että pidempikestoisesta päätöksestä päättää tuo virkasuhteinen henkilö. Eli enintään 7 päivää kestävästä poistumisen estämistä voi tehdä kirjallisen valituskelpoisen päätöksen vastaava johtaja. Hän voi olla myös sen yksityisen toimintayksikön vastaava johtaja. Ja nyt jos sitten pidempiaikaisesta, enintään 30 päivää kestävästä poistumisen estämisestä on kysymys, niin kirjallisen päätöksen tekee virkasuhteinen vastaava johtaja, tai jos toimintayksikön vastaava johtaja ei ole virkasuhteessa, niin virkasuhteessa oleva sosiaalityöntekijä. Eli näissä tilanteissa, joissa on kysymys merkittävän julkisen vallan käytöstä, niin on tänne nyt sitten säännöksiin kirjattu aina tämä virkasuhteisen henkilön päätös edellytyksenä sille rajoitustoimenpiteelle. Samoin kuin sitten päätöstä tehtäessä on otettava huomioon asiantuntijoiden, lääkärin, psykologin, sosiaalityöntekijän arviot, ja samoin kuin sitten näiden asiantuntijoiden on arvioitava sen rajoitustoimenpiteen käyttöä siellä yksikössä. Onko näistä kysymyksiä rajoitustoimenpiteisiin liittyen vielä? No sitten mennään tähän rajoitustoimenpiteiden kirjaamiseen. Eli nythän tuonne uutena säännöksenä tuli tarkempi säännös noista rajoitustoimenpiteiden kirjaamisesta, eli aina jos on käytetty rajoitustoimenpidettä, tehtiinpä siitä sitten kirjallinen valituskelpoinen päätös tai ei, niin on tehtävä nämä asiakas- ja potilasasiakirjoihin tarvittavat kirjaukset. Ensinnäkin rajoitustoimenpiteen käytöstä ja sen perusteista. Eli sosiaalihuollon asiakaskirjoihin tietenkin kirjataan sitten ne sosiaalihuollon toimenpiteet, lähinnä nyt muut sitten, paitsi terveydenhuollon toimenpiteet sinne potilasasiakirjoihin. Sitten tulisi kirjata henkilön näkemys rajoitustoimenpiteen käytöstä ja sen perusteista, samoin kuin sitten nämä rajoitustoimenpiteen vaikutukset erityishuollossa olevaan henkilöön, eli millä tavoin on, mitä vaikutuksia siellä rajoitustoimenpiteellä on ollut, että onko se ollut toimiva ratkaisu tässä tilanteessa vai ja millä tavalla henkilö on siihen reagoinut. Samoin kuin rajoitustoimenpiteen alkamis- ja päättymisajankohta ja sitten nämä päätöksen tekijä ja rajoitustoimenpiteen suorittanut henkilö. Nämä kirjaukset on erityisen tärkeät tietysti sitten sen paitsi toimintayksikön niin kuin omaa valvonnankin kannalta ja sitten näiden valvontaviranomaisten valvonnan kannalta. Se on sekä työntekijän että asiakkaan oikeusturvaan liittyvä asia. Eli sitä kautta, kun nämä kirjaukset on tehty hyvin, niin päästään aina selvittämään jälkikäteenkin, että mitä siellä on tapahtunut. Sitten rajoitustoimenpiteen käytön jälkeen tulisi suorittaa jälkiselvittely. Eli jos on henkilöön kohdistettu rajoitustoimenpide, niin
tämän rajoitustoimenpiteen käyttöä tulisi arvioida tämän henkilön kanssa tämän rajoitustoimenpiteen käytön jälkeen. Ja siinä tulisi erityisesti sit arvioida niitä keinoja, joilla voidaan jatkossa välttää rajoitustoimenpiteeseen turvautuminen. Ja tämä on hyvin tärkeä sitten vaihe siellä rajoitustoimenpiteen jälkeen, että henkilölle selvitetään se, että miksi ryhdyttiin rajoitustoimenpiteeseen, miksi jouduttiin rajoittamaan, miten henkilö koki itse sen tilanteen ja miten voitaisiin niin kuin jatkossa sitten välttää näitä toimenpiteitä. Sitten rajoitustoimenpiteen käytöstä tulee antaa myös selvitys siinä mielessä, että ensinnäkin rajoitustoimenpiteen sisällöstä ja perusteista on annettava selvitys ja sitten näistä oikeusturvakeinoista. Eli kun osasta näistä päätöksistä oli tosiaan se valitusoikeus hallinto-oikeuteen, niin on myös kerrottava nämä. Samoin kuin sitten ne muut keinot, eli asiakkaallahan on aina mahdollisuus tehdä sosiaalihuollon asiakaslain mukaan muistutus kohtelustaan. Siellä toimintayksikössä sitten on mahdollisuus tehdä kantelu esimerkiksi aluehallintovirastolle, valvovalle viranomaiselle. Eli tulisi kertoa ja antaa selvitystä näistä oikeusturvakeinoista. Anteeksi, saisiko kysyä tuosta edellisestä diasta vielä? Jos on tämmöinen pidempiaikainen päätös esimerkiksi näistä sängynlaidoista tai epilepsiakypärästä tai vastaavasta, ja se on tehty sinne suunnitelmaan ja sitten on tämä kirjallinen päätös, niin onko niin, että siinä ei sitten enää tehdä kustakin tilanteesta erikseen kirjausta, esimerkiksi nyt, että milloin sängynlaitoja on käytetty tai milloin kypärä on ollut päässä, vai onko tarkoitus, että vielä yksittäisistä tilanteista sen päätöksen aikana kirjataan näissä tapauksissa? No tämähän ei tee niin kuin mitään eroa siihen, että minkälainen päätös on kysymyksessä, onko kysymys yksittäistä tilanteesta vai toistuvasta käytöstä. Että kyllä ne kirjaukset tulisi tehdä, mutta tietysti voisi miettiä, että onko siinä mahdollista sitten päiväkohtaisesti saada niin kuin kerralla kirjattua esimerkiksi se asia. Mutta että kyllä niin kuin jollain tavalla pitäisi tulla esille, että mitä siellä on niin kuin päivittäin käytetty. Että kuitenkin että ei jäisi pelkästään niin kuin sitten epäselväksi, että onko sitä tosiasiassa, voihan olla tilanteita, että sitä rajoitustoimenpidettä ei ole jouduttu sen päätöksen ollessa niin kuin käyttämään, ja taas toisaalta, jos on jouduttu käyttämään, niin kuinka usein ja millä tavalla, ja niin kuin, että olisi tieto siitä siellä kirjauksissa, jolloin voitaisiin sitten jatkossa myöskin paremmin arvioida sitä, että onko syytä jatkaa sen rajoitustoimenpiteen käyttöä, vai onko se esimerkiksi huomattukin, että tätä ei tähän tarvittukaan turvautua, tai että onko mahdollista sitten, millä tavalla asiakas on sen kokenut ja mitä siinä on niin kuin se tilanne ollut, että onko syytä nyt sitten pohtia, että onko tämä oikeastaan niin kuin soveltuva toimenpide ollut tässä kohtaa. Että ne kirjaukset on siinä mielessä hyvin. Mutta se kirjaus tärkeä. Voi olla siis erityylinen kuin sitten, että on esimerkiksi tehty ratkaisu kiinnipidosta ja siitä se tavallaan yksittäisen tilanteen kirjaus. No nythän on sitten tuo sosiaalihuollon asiakirjalaki, jossa sitten tarkemmin ohjeistetaan vielä tätä niin kuin asiakaskirjausten tekemistä, että sieltä sitten voisi myöskin saada vähän niitä linjauksia, että mitä kirjataan milloin, mutta et toki se voisi ajatella, että jos päivittäin tehdään rutiiniomasti ikään kuin, jos niitä sängynlaita vaikka joudutaan sillä tavalla toistuvasti päivittäin käyttämään, niin se kirjauksen niin kuin taso tavallaan ei tarvitse olla niin kuin jotenkin raskaamman kautta, että voitaisiin ajatella, että siinä niin kuin säästyttäisiin tavallaan vähän niin kuin semmoiselta hyvin niin kuin pitkiltä kirjauksilta. Mutta kuitenkin, että ne asiat sieltä sitten ilmenee ja on jälkikäteen katsottavissa. No sitten henkilölle itselleen tuli tosiaan antaa tämä selvitystä rajoitustoimenpiteen käytöstä, mutta myöskin sitten hänen lailliselle edustajalle tai jos hänellä ei ole sitä laillista edustajaa, niin omaiselle tai läheiselle, joka osallistuu hänen hoitonsa ja huolenpitonsa tai siihen suunnitteluun siellä, niin tulisi vähintään kuukausittain antaa tämä selvitys. Näillä omaisilla ja läheisillähän on myöskin valitusoikeus näistä rajoitustoimenpidepäätöksistä, jos ei henkilöllä ole laillista edustajaa. Eli silloin
omaiset ja läheiset saa sitä kauttakin sitten sen päätöksen tiedokseen, mutta sitten kun näitä rajoitustoimenpiteitä käytetään, joissa ei ole sitä valitusoikeutta, jolloin ei päätöskään mene tiedoksi sinne lailliselle edustajalle tai omaiselle tai läheiselle, niin näidenkin osalta sitten tulisi se tieto sinne lailliselle edustajalle, omaisille ja läheisille antaa, eli vähintään kuukausittain tämä selvitys annettaisiin. Ja tämä selvitys on annettava ymmärrettävässä muodossa ja tosiaan saavutettavalla tavalla ja huomioon ottaen vastaanottajan käyttämät kommunikaatiomenetelmät. Eli nyt jos sitten käytetään jotain viittomakieltä tai mitä sitten, mitkä ne on ne kommunikaatiomenetelmät siellä, tai selkokielinen esimerkiksi selvitys tai... Miten tässä taataan nyt tuo tietoturva sitten, kun omaisille lähetetään? Pitääkö ne olla kirjatut kirjeet vai salattu sähköposti vai? Ja miten? No, sähköposti on tosiaan näin, että siinä pitäisi olla sitten, jos ajatellaan, että tiedot pitäisi pysyä salassa, niin tavallinen sähköpostiyhteys ei ole turvallinen. Mutta tavallinen kirjeposti kyllä on, että siinä ei niinku tarvita kirjattua kirjettä, että lähtökohtaisesti voidaan luottaa siihen, että kirjeen vastaanottajan nimellä nimetty kirje, niin sen saa avattava vastaanottaja, jolloin jos joku muu sen avaa, niin hän syyllistyy sitten jo kirjesalaisuuden rikkomiseen, että niin kuin se on, tavallinen posti on kyllä mahdollinen, mutta... Anteeksi, oli vielä yksi kysymys siihen edelliseen diaan. Ymmärsinkö oikein, että osa näistä rajoittamistoimenpiteistä on sitten tavallaan niin kuin potilasasiakirjoja, eli juuri ne terveydenhuollon toimenpiteet, ja osa on sitten niin kuin sosiaalihuollon asiakasasiakirjoja. Tarkoittaako se käytännössä, että vaikka yksityinen palvelutuottaja kirjaa ja säilyttää ne erikseen osana sitä sosiaalihuollon asiakirjaa, vastaavasti kuin muut potilastiedot, mitkä syntyy sosiaalihuollossa? Kyllä. Eli tosiaan... On erikseen sosiaalihuollon asiakasasiakirjat ja sitten on nämä potilasasiakirjat erikseen ja potilasasiakirjoihin sovelletaan sitten sekä potilaslakia että potilasasiakirja-asetusta ja sitten taas näihin sosiaalihuollon asiakasasiakirjoihin on se sosiaalihuollon asiakasasiakirjalaki, jota sovelletaan eli eri säännökset koskee ja se henkilö, joka tosiaan on toteuttanut rajoitustoimenpiteen, niin huolehtii niistä kirjauksista niin kuin omalta osaltaan. Ja toki sitten, jos siinä on useampi henkilö ollut mukana, niin voidaan sitten sopia se, että kuka siellä tekee sen kirjauksen. Mutta näin on, että tämä välttämättömän terveydenhuollon antaminen on sinne potilasasiakirjoihin kirjattava, niin kuin nyt muutkin terveydenhuollon toimenpiteet. Ja muu sitten voitaisiin ajatella, että on tuonne sosiaalihuollon asiakasasiakirjoihin. Joo, siellä on kysymys. Olisin kysynyt vähän tarkennusta, että mitä tarkallaan ottaen tuossa selvityksessä on oltava, että näkyykö siinä sen rajoittamisen toteuttaneen työntekijän nimi? No, tässähän ei ole tarkemmin tosiaan tästä selvityksestä säännelty. Tämähän voisi ajatella, että tämä on sitten esimerkiksi asiakkaalle, voidaan taas suullisesti se selvitys, jos esimerkiksi ei, tai sitten jos annetaan kirjallinen, ainakin sit suullisesti myös sitä selvitetään hänelle, koska... omaiselle. Joo, omaisille. No, tässä ei ole tosiaan tarkemmin säännelty siitä, että siinä tulisi mainita se rajoitustoimenpiteen toteuttaja, mutta toki sitten, jos siinä selvityksessä ei se näy ja omainen tai läheinen haluaa sen tietää ja hänellä on oikeus sitten ne tiedot, jos hänellä on oikeus ne saada, niin hän sitten voi sen sieltä saada. Mutta tässä ei ole tarkemmin säännelty sitä, että olisiko siellä sitten niin kuin ilmoitettava se rajoitustoimenpiteen toteuttaja, että tässä on vaan se rajoitustoimenpiteen sisältö ja sen perusteet. Eli silloin toki niistä kirjallisista päätöksistähän sitten, niissähän ilman muuta aina sitten niin kuin se päätöksen tekijä näkyy. Mutta sitten jos on näitä tilanteita, joissa ilman muuta se olisi varmasti hyvä siellä olla, että miksei se voisi olla siellä, mutta tässä ei ole niin kuin sitä edellytetty niin säännöksi. Meillä on toki aina myös sellaisiakin ihmisiä, jotka sitten hakevat syyllisiä ja perättömästi syyttävät, että se on niin kuin hoitajan oikeusturvan kannalta toisinaan niin kuin tarpeellista, että niitä henkilötietoja ei näy välttämättä kaikille. Niin. Ihmisille, että ne on siellä niin kuin haettavissa, näkyy asiakaspotilastietojärjestelmässä kyllä, ketkä on ollut siellä osallisina. Mutta että
Joo. No tässä sitä ei edellytetä, jolloin sitten voidaan selvitys antaa myös ilman näitä tietoja, mutta mikään ei toki sitten estä niitä laittamasta, jos siellä katsotaan, että on sinne hyvä laittaa selvitykseen. Minä vielä kysyisin semmoista, kun aina korostetaan positiivista viestintää tuonne läheisiin päin, että jos vanhemmat ei halua kerran kuukaudessa tällaista ikävää muistutusta, että miten silloin omaa lapsella siellä menee, niin voiko siinä tehdä tällä keskenään sopimus ja jollekin ei lähetetä sitä? No kyllä mä se pitää olla kirjallinen varmaan. Joo, kyllä mä näkisin, että jos oikeasti kielletään, että ei minulle lähetetä näitä, niin... Kun sehän ei ole mikään kiva kirja, mikä jos tulee kerran kuukaudessa, jos on sellainen... Joo. Lapsi, ketä joutaa paljon rajoittaa. Sitten täytyy vaan tehdä ne kirjaukset sinne, että näin on niin kuin sovittu ja he eivät halua näitä selvityksiä saada. No. Sitten lisäksi vielä näistä tämä selvitys on lähetettävä tuonne sosiaalihuoltolain mukaiselle omatyöntekijälle kuukausittain. Eli nythän jokaisella sosiaalihuollon asiakkaalla tulisi lähtökohtaisesti olla, erityisesti nyt sitten, jos asiakkaus on pitkäaikaisempi, niin omatyöntekijä siellä sosiaalihuollon viranomaisessa. Eli siellä omatyöntekijä sitten voi tämän selvityksen avulla myöskin seurata sen asiakkaan tilannetta siellä yksikössä, kun hän saa kuukausittain tuon selvityksen. Ja tosiaan sitten tarvittaessa niin kuin voitaisiin seuraamaan, että millä tavalla se asiakas siellä pärjäilee. Että tämä on erityisesti niiden henkilöiden osalta, joilla ei ole näitä omaisia tai läheisiä tai laillista edustajaa, jolloin on niin kuin kuitenkin sitten tämä oma työntekijä, joka tarkastelee myöskin näitä. Että ei jää ikään kuin sinne ihan toimintayksikön, vaan sitten sisäiseksi tiedoksi nämä asiat. Ja tosiaan sitten, kun rajoitustoimenpiteestä tehdään kirjallinen valituskelpoinen päätös, niin tulee antaa se päätös tiedoksi paitsi henkilölle itselleen ja hänen lailliselle edustajalle, niin sitten näillä henkilöillä, joilla ei ole laillista edustajaa, täysi-ikäiset henkilöt, joilla ei ole laillista edustajaa, ei ole määrätty edunvalvojaa henkilöä koskeviin asioihin, niin silloin tällä omaisella tai muulla läheisellä, joka osallistuu henkilön palvelun suunnitteluun ja toteuttamiseen, niin on valitusoikeus päätöksestä ja tällöin se päätös pitää antaa myös heille tiedoksi. Siellä oli. Joo, kiitoksia. Semmoinen pieni tarkennus, että nyt kun tuli tästä oma työntekijä, kun siellä on aikaisemmin on just virkasuhteessa oleva, eli tietyissä tapauksissa päätöksen tekee virkasuhteessa oleva sosiaalityöntekijä, niin kuka se on? Onko sitä niin kuin jollain tavalla ajateltu, että tuleeko sitten jotain... Että onko sitten tämä oma työntekijä vai tuleeko siinä sitten jonkunnäköistä, mistä en tiedä, mutta ja sitten kommenttina tuohon niin kuin omaisille ja läheisille lähettävään, niin kuin, kyllähän se on sen asiakkaan oikeusturvan kannalta on tärkeää, että se tieto, se kuukausittainen ja myös sitten nämä päätökset, niin menee tiedoksi henkilölle, joka ymmärtää sen sisällön ja sen päätöksen, koska useimmiten nähän koskee henkilöitä, jotka ei niin kuin ymmärrä sitä, niin kuulostaa aika huolestuttavalta, että sen tekee, että se on tylsää ja innoittavaa, niin sitten omaiset sulkee silmänsä eikä edes haluaisi sitä, koska se on tärkeää tämän henkilön omalle oikeusturvalle. Mm. Joo, tällaista mä en ole kanssa aikaisemmin kuullut, että omaiset ei näitä tietoja haluaisi. Mutta on se omainen, joka, jos ei ole virallista niin tämmöistä, joo. Niin no, kuka se on se omainen, kelle lähetetään? Joo. Monesti omaisetkin voi olla vähän silleen, että yksi haluaa yhteen ja toinen toista. Mm. No, tämä on semmoinen kysymys ollut, mistä tuolla työryhmässäkin silloin aikanaan keskusteltiin. Ja oli myös niitä näkemyksiä, että kun tosiaan voi olla näitä ristikkäisiä näkemyksiä, niin tulisiko lainkaan säätää sitä, että omainen tai läheinen olisi tässä nyt sitten niin kuin muutoksenhakuun oikeutettu esimerkiksi. Mutta kun tämä meidän edunvalvontajärjestelmä ei oikein tahdo vastata niihin tarpeisiin, meillä ei ole määrättynä henkilöä koskeviin asioihin edunvalvojia asiakkaille, jotka sitä itse asiassa tarvitsisi. Että jos meillä olisi tämä järjestelmä kunnossa niin, että jokaiselle määrättäisiin tarpeen mukaan se laillinen edustaja eli edunvalvoja henkilöä koskeviin asioihin, niin silloinhan tällaista sääntelyä ei tarvittaisi tänne. Mutta kun se ei valitettavasti ole käytännössä näin, ja silloin katsottiin, ja eduskunnan oikeusasiamies erityisesti noissa lausunnoissa niin kuin sitä painottanut, että tulisi olla sitten omaisella tai läheisellä se muutoksenhakuoikeus, ja omaisen läheisen pitäisi olla siellä niin kuin erityisesti mukana siellä asiakkaan palvelujen suunnittelussa, että nyt sitten nämä omaiset ja läheiset, jotka ovat mukana siellä palvelujen ja hoidon suunnittelussa, niin tulisi olla siellä tietysti toimintayksikön tiedossa, että he on sillä tavalla aktiivisia, että ovat siellä
toimintayksikön tiedossa, jolloin sitten voidaan ne heidät niin kuin saada käsiin, että saadaan nämä päätökset toimitettua tiedoksi, että ilman muuta toimintayksiköllä ei voi olla tietoa sellaista omaisten läheisistä, jotka ei millään tavalla osallistu palvelujen hoidon suunnitteluun, että niitä ei tarvitse lähteä niin kuin hakemaan, vaan ne on sellaisia henkilöitä, jotka siellä on aktiivisesti ikään kuin mukana sen asiakkaan. Mutta toki voi olla, että omaisetkin on erimielisiä keskenään, mutta viime kädessähän omainen ei tosiaan päätä näistä asiakkaan asioista, ettei omainen tai läheinen siellä tee niitä päätöksiä, ja tosiaan jos muutoksen haku sitten tapahtuu niin, että omaiset esimerkiksi tekee erityyppisiä valituksia tai on erimielisiä, niin siinähän sitten tuomioistuin lopulta tekee sen ratkaisun, että toki tässä nyt sitten jää nähtäväksi, että millä tavalla tämä toimii, että kyllähän meidän pitäisi sitä edunvalvontajärjestelmääkin toki sillä tavalla kehittää, että meillä ja olisi sitten riittävästi niitä edunvalvoja. Joo, tämä virkasuhteinen sosiaalityöntekijä, nythän siellä ei ole määritelty tosiaan, että kuka se virkasuhteinen sosiaalityöntekijä siellä kunnassa voi olla, että se jää nyt sitten sinne järjestävän kunnan päätettäväksi. Jos tämä oma työntekijä on sosiaalityöntekijä, niin voi olla myös tämä sitten päätöksentekijä, että siinä lastensuojelussahan on esimerkiksi tämä lastensuojelun oma työntekijä, se joka tekee niin kuin monelta osin sitten nämä rajoitustoimenpidepäätökset. Tässä sitä ei ole tarkemmin määritelty. Miten tilanteessa, jos asiakas itse ei haluakaan, että omaisille annetaan tiedoksi näitä tapahtuneita? Niin. No, tässä nyt sosiaalihuollon asiakaslakihan lähtee siitä, että silloin kun henkilö ei kykene niin päättämään hoidostaan, huolenpidostaan ja siellä sitten näiden laillisen edustajan, omaisen tai läheisen kanssa näitä hänen tahtoaan sitten selvitellään, niin heillä on asiakaslainkin mukaan oikeus niiltä osin sitten saada tieto näistä asiakasta koskevista asiakirjoista. Eli he saa tavallaan ne tiedot, että he voi osallistua siihen palvelujen suunnitteluun ja toteuttamiseen, jolloin niin kuin asiakas ei voi sitten siinä kohtaa kieltää sitä tiedon antamista. Ja nyt kun täällä laissa on säädetty, että tämä selvitys annetaan sinne lailliselle edustajalle tai omaiselle tai läheiselle, niin silloin se voidaan sen lakipykälän nojalla antaa. Mutta kysehän on nimenomaan näistä henkilöistä, jotka ei kykene päättämään hoidostaan, huolenpidostaan, ja joihin näitä rajoitustoimenpiteitä on kohdistettu, jolloin sellainen henkilö taas, joka on kykenevä itse päättämään hoidostaan, huolenpidostaan, niin silloinhan hän myös päättää niiden tietojen antamisesta. Eli sitten taas tilanne on eri silloin, kun hän kykenee sen päätöksen tekemään, ja silloin se nimenomaan se asiakkaan suostumus on siinä niin kuin edellytys, että tietoja voidaan antaa. Kuka sen arvion tekee, että kuka on kykeneväinen vai ei kykeneväinen? No, tämä itsemääräämiskyvyn arviointi tosiaan, niin kuin tässä jo aiemmin olikin siitä puhetta, että nyt tietysti se on sen palvelujen järjestäjän vastuulla, kunnan tai erityishuoltopiiri, joka palveluja järjestää siitä, että asianmukaisesti on arvioitu tämän henkilön niin kuin itsemääräämiskyky ja kyky päättää hoidosta ja huolenpidosta, mutta että se on niin kuin jatkuvaa arviointia siellä toimintayksikössä ja jokaisessa tilanteessa se tulee sitten niin kuin arvioida niin, että tosiaan jos tulee, se voi muuttua, se voi olla vaihtelua siinä ja sitten antaa sille asiakkaalle se tuki sille päätöksenteolle, että jos hän pystyy niin kuin esimerkiksi tuettuna päättämään jostain. Et nyt niin kuin siellä ei ole laissa tarkemmin nyt säännelty juuri tästä itsemääräämisoikeuden arvioinnista. Tämä on tarkoitus siinä jatkovalmistelussa ottaa sitten huomioon ja sitten tarkemmat säännökset saada sinne siitä, että millä tavalla se arvioidaan ja tavallaan kuka sen, niin kuin sen arvion tekee. Täällä oli kysymys. Joo, siis mä kysyisin, että kirjaako tämän rajoitustoimenpiteen siinä rajoitustoimenpiteessä mukana ollut henkilö ja kuinka nopeasti se täytyy raportoida tapahtuneesta? No nyt sitten tosiaan jokainen sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilö niin omalta osaltaan tekee ne kirjaukset, eli jos on tehnyt ratkaisun toimenpiteestä tai toteuttanut sen, niin huolehtii siitä, että ne kirjaukset tulee tehtyä. Nythän sitten voi olla, että konkreettisesti ne sinne kirjoittaa vaikkapa
sitten onko toimistoihminen tai joku muu avustava henkilökunta, mutta että se sosiaali- tai terveyden ammattihenkilö on vastuussa siitä, että se kirjaus tehdään ja että se on oikein. Eli hänen täytyy niin kuin sillä tavalla olla tarkkana niiden kirjausten kanssa. Hän tarkistaa ne sitten ainakin vähintään ja katsoo, että ne on oikein. Että ne on niin kuin vastuu on sillä ammattihenkilöllä, joka on siinä tilanteessa. Jo, vielä tarkennuksena se, että eihän se myöskään se, että niin kuin voi kieltäytyä tai ei voi kieltäytyä tietojen luovuttamista, niin eihän sekään ole mikään sellainen niin kuin yleinen tila, että se joko voit tai et, vaan kyllähän sitäkin pitää myös arvioida tilannekohtaisesti. Ja voihan olla, että on ollut sellainen tilanne, että siinä vaiheessa, kun joutuu rajoitustoimenpiteitä käyttämään, niin on oikeasti ollut tilanne, että ei ole ymmärtänyt ja ollaan käytetty, mutta sitten voi olla se toinen tilanne, jolloin on täysin ymmärrys siitä ja varsinkin kun sitten annetaan riittävää tukea ja ohjausta, että ymmärtää sen merkityksen ja pystyy kieltämään ja saa kieltäytyä ja on oikeus kieltää tietojen antamisen. Kyllä, ilman muuta, että se tosiaan se päätöksen tekokyky ja tämä arviointi täytyy tehdä, mutta toki niin kuin nyt sitten henkilön tilassa ei varmaan niin kuin hirvittävän suuria muutoksia niin kuin tapahdu, että onhan siinä niin kuin joka tapauksessa sitä arviointia tehty ja nyt kun näistä kirjauksista sitten mietitään, että voidaanko antaa tietoa, niin pitää tosiaan nämä säännökset huomioida, eli potilasasiakirjojen osaltahan sitten tosiaan ne potilasasiakirjan asetuksen ja potilaslain säännökset, eli siellähän on sitten näitä poikkeustilanteita, milloin voidaan tietoja antaa erilaisissa tilanteissa muillekin kuin vaikkapa nyt sitten omaiselle tai sitten sosiaalihuollon asiakastietojen osalta on siellä sosiaalihuollon asiakaslaissa. Et näitähän on monia eri tilanteita niiden tietojen luovutusten osalta, että se on ihan oma viidakkonsa sitten ne säännökset. Itse asiassa muuten just tähän potilasasiaan nyt, että tässä kun hoidon tarpeen arvionhan vaan voi tehdä sitten terveydenhuollon ihminen, niin onko se sitten, kun mietitään, että mikä on välttämätön hoidon antaminen, niin tarviiko se olla terveydenhuollon ihminen, joka sen päätöksen tekee, että mikä hoito on välttämätöntä? Eli välttämättömän terveydenhuollon antaminen, kyllä, ilman muuta. Eli lääkärihän tekee ne hoitopäätökset, että kyllä siinä ilman muuta niin lääkäri arvioi sitten, jos on niin kuin lääkärin ohjeistanut esimerkiksi terveydenhuollon ammattihenkilön, sairaanhoitajan tai muun terveydenhuollon ammattihenkilön, niin kuin sitten taas, että jos näitä tilanteita tulee, miten niin just, että mitkä lääkkeet nyt on välttämätöntä ottaa ja tämmöisiä niin arviointeja. Kyllä. Joo. Kiitos. No, sitten vielä rajoitustoimenpiteiden käytön arvioinnista. Eli nythän siellä toimintayksikössä on sitten arvioitava aina rajoitustoimenpiteen käyttöön johtaneita syitä ja niitä keinoja, joiden avulla voidaan jatkossa välttää rajoitustoimenpiteiden käyttö siellä yksikössä. Eli se on semmoista toimintayksikön niin kuin kokonaisvaltaista arviointia ja paitsi että yksilötasolla niin kuin arvioidaan, niin arvioidaan sitten myös toimintayksikkötasolla. Lisäksi sitten, jos vapaaehtoisessa erityishuollossa oleva henkilön kohdalla on jouduttu käyttämään toistuvasti tai pitkäaikaisesti merkittävää julkista valtaa sisältäviä rajoitustoimenpiteitä, eli tätä välttämättömän terveydenhuollon antamista vastustuksesta riippumatta, rajoittajien välineen tai asusteiden käyttöä vakavissa vaaratilanteissa, valvottua liikkumista tai sitten, että jouduttu useasti estämään poistuminen kuin lyhytkestoisesti, niin tulisi arvioida, että onko tämä henkilö siellä erityishuollossa enää vapaaehtoiselta pohjalta vai onko kysymys siitä, että hän vastustaa sitä erityishuollon antamista, jolloin tulisi sitten arvioida, että onko edellytykset esimerkiksi tahdosta riippumattomalle erityishuollolle olemassa, jos katsotaan, että se erityishuolto on hänen kohdallaan kuitenkin välttämätöntä, mutta että hän ei siihen olekaan enää vapaaehtoiselta pohjalta suostuvainen. Ei ole tarkoitus lisätä tahdosta riippumattoman erityishuollon määrää tai sitä, että tosiaan suoralta kädeltä sitten henkilö määrätään tahdosta riippumattoman erityishuolto, jos näitä toimenpiteitä joudutaan käyttämään, mutta siinä pitäisi jatkuvasti sitä arviointia tehdä, että onko se henkilö sinällään vapaaehtoisesti siellä erityishuollossa, jolloin nämä on niin kuin tilanteita, joissa on jouduttu sitten hänen kohdallaan kuitenkin
tämmöisiä merkittäviä kirjoitustoimenpiteitä käyttämään, mutta että ne voivat johtua syystä vaikka, että tämä välttämättömän terveyden antaminen voi pelätä vaikkapa pistoksen antamista tai lääke on epämieltyä makuun ja kaikki muut asiat siellä hoituu mukavasti. Tai että just, että on sillä tavalla kehitystasoltaan pienen lapsen tasolla, että ei kykene liikkumaan yksin ulkona ja joudutaan tekemään valvottua liikkumista koskevien säännölliset päätökset, jolloin kysymys ei välttämättä siitä, että henkilö mitenkään vastusta sitä erityishuollon antamista, mutta että hänen liikkumistaan joudutaan siellä valvomaan. Sitten on vielä uusi säännös tästä rajoitustoimenpiteiden käytön valvonnasta, eli siellä on säädetty, että aluehallintovirasto on erityisesti valvottava rajoitustoimenpiteiden käyttöä ja jos aluehallintovirasto katsoo tarpeelliseksi, niin voi sitten antaa mahdollisuuden luottamukselliseen keskusteluun esimerkiksi henkilölle, kun käy siellä tarkastuskäynneillä. Ja sitomisen osalta on vielä sitten erityisesti tämän niin kuin valvonnan näkökulmasta vähän vastaavalla tavalla kuin mielenterveyslaissa on säädetty sitomisen valvonnasta, niin aluehallintovirastolle tulee tehdä 2 viikon sisällä sen sitomisen käyttämisestä niin ilmoitus siitä sitomisesta. Ja siinä tulee mainita tosiaan nämä henkilön tunnistetiedot ja lääkärin nimi, samoin kuin tiedot siitä toimenpiteestä. Ja aluehallintovirasto sitten hävittää 2 vuoden kuluttua nämä tiedot, tunnistetiedot. Sitten siirrytään tuohon tahdosta riippumattomaan erityishuolta. Mä huomaan, että meillä onkin aika tosiaan rientänyt, että niitä kysymyksiä on tullut niin mukavasti, että pyritään käymään tämä kokonaisuus nyt loppuun. Tähänhän ei suuria muutoksia tullut, jonkun verran uutta, jonkun verran tarkennettiin. Nyt nämä tahdosta riippumattoman erityishuollon edellytykset on tarkennettu niin, että siellä ei mainita sitten säännöksissä edellytyksenä kehitysvammaisuutta, vaan nämä edellytykset lähtee siitä, että henkilö ei kykene tekemään hoitoon tai huolenpitoaan koskevia ratkaisuja eikä ymmärtämään käyttäytymisen seurauksia. Eli vastaava edellytys kuin tuolla rajoitustoimenpiteiden käytölle. Tässäkin näiden kaikkien 3 edellytyksen tulee täyttyä, eli henkilö ei kykene tuon lisäksi, hän todennäköisesti vaarantaa vakavasti terveyttään tai turvallisuuttaan tai muiden henkilöiden terveyttä tai turvallisuutta. Eli nyt tässä on tämä kynnys taas korkeammalla kuin siellä rajoitustoimenpiteiden kohdalla oli joissain mainittu vaan terveyden tai turvallisuuden vaara, niin tässä on tämä vakava terveyden ja turvallisuuden vaara. Samoin kuin sitten, että hänen hoitoa huolenpitoa ei voida järjestää muulla tavoin, eli joko että henkilö vastustaa vapaaehtoisen erityishuollon antamista tai voi olla tilanteita, joissa hänen niin kuin suostumuksestaan tai mielipiteestä ei saada selvää, että hän välillä on suostuvainen tai välillä sitten taas vastustaa ja tällöin voi olla sitten niin kuin vaikea saada siitä hänen näkemyksestään selvää. Sitten on ollut tilanteita, on esimerkiksi yksi korkeimman hallinto-oikeuden tapaus, jossa oli kysymys siitä, että henkilö oli täysikäinen, syvästi kehitysvammainen henkilö, jolla hänen niin kuin omaiset hoitivat häntä kotona, omat vanhemmat, ja hän oli aliravittu niin, että hänellä niin kuin paino laski jo hälyttävästi, ja perhe ei halunnut ottaa vastaan sitten näitä, niin kuin, että hän olisi siirtynyt laitoshoitoon, erityishuollon yksikköön. Ja tässä tilanteessa sitten jouduttiin tekemään tahdonvastainen erityishuollon päätös. Henkilön omaa mielipidettä ei saatu selville ja tosiaan omaiset oli niin kuin tätä vastaan, jolloin ei ollut sitten muita vaihtoehtoja ollut käytettävissä. Ja tämä henkilö kuitenkin olo siellä parani, kohentui tuo tilaa, että hän pääsi sitten palaamaan myöhemmin sinne perheen luokse. Tahdosta riippumatonta erityishuoltoa ja siihen tämä tutkimus, joka edeltää sitä tahdosta riippumattomaan erityishuoltoon määräämistä, niin tämä toteutetaan julkisessa tai yksityisessä tehostetun palveluasumisen yksikössä tai laitoksessa. Eli vastaavalla tavalla kuin lähtökohtaisesti noita rajoitustoimenpiteitäkin voidaan toteuttaa palveluasumisen yksikössä tai laitoksessa, ja se voi olla julkinen tai yksityinen, mutta siellä on sitten vielä tavallaan painavampi kriteeri siitä, että siellä on oltava riittävä lääketieteen, psykologian ja sosiaalityön asiantuntemus.
Eli ei riitä se, että se on yksikön käytettävissä, vaan siellä täytyy olla se omana henkilökuntana. Oltava niin kuin saatavilla jatkuvasti. Ja tosiaan ne palveluasuminen, tuo tehostettu palveluasuminen ja laitospalvelut oli määritelty siellä sosiaalihuoltolaissa. Henkilökuntaa oltava siellä ympärivuorokautisesti paikalla. Suurimmaksi osaksihan tämä tahdosta riippumaton erityishuolto annetaan noissa erityishuoltopiirien yksiköissä, mutta sitten on niin kuin ainakin rinnekodissa, eikö vaan joitakin tahdosta riippumattoman hoitoon määrättyjä henkilöitä, niin heille annettu siellä erityishuoltoa. Mutta että jatkossa, kun tämä sote-uudistus etenee, niin on tarkoitus sitten keskittää myös näitäkin palveluja tiettyihin yksiköihin, eli että sitten tämmöinen haastavampi erityishuolto olisi yksiköissä, jossa olisi sitten turvattuna se riittävä asiantuntemus tälle hoidolle. No, tämä ei muuttunut, tämä erityishuoltoa koskeva hakemus, eli siellä tosiaan kirjallinen hakemus tehdään erityishuollon johtoryhmälle, ja hakemuksen voi tehdä paitsi laillinen edustaja, omainen tai muu läheinen, niin myös sosiaalihuollosta vastaava toimielin. Ja sitten jos henkilö olisi rangaistu laitoksessa, niin laitoksen johtaja. Eli tuossa tuli hieman tarkennuksia, mutta sisällöltään tuo pykälä ei muuttunut. Sitten tätä tutkimusta koskevaan pykälään tuli sitten tarkennuksia. Eli siellä tosiaan, jos on ilmeistä, että edellytykset tahdosta riippumatta erityishuolto ovat olemassa, niin johtoryhmän on määrättävä henkilö toimitettavaksi tutkimukseen. Ja nyt sitten siellä paitsi sen hakemuksen perusteella, niin myös muiden näiden asiakirjojen perusteella, tutkimusten ja selvitysten perusteella päätetään siitä tutkimuksen määräämistä. Siellähän voi olla myös, että henkilöä sitten tutkitaan ja haastatetaan siellä, ja näin usein tehdäänkin ennen kuin johtoryhmä sen päätöksen tutkimuksen määräämisestä tekee. Ei pelkästään asiakirjan perusteella, vaan tosiaan siellä tutkitaan. Ja usein perusterveydenhuollon kautta jo on niin kuin saatu niitä selvityksiä ja tutkimuksia. Ja tähän on säädetty nyt määräaika, eli kiireellisessä tapauksessa viivytyksettä on tehtävässä tutkimuksen määrääminen ja muutoin viimeistään 7 päivän kuluessa siitä, kun hakemus on saapunut. Ja tästä tutkimuksen määräämistä koskevista päätöksistä voi nyt valittaa, eli siellä on tehtävä valituskelpoinen päätös siitä. Toki päätös voidaan panna täytäntöön ennen kuin sitten se on lainvoimainen, eli tutkimus voidaan aloittaa saman tien. Ennen tutkimuksen määräämistä tulee kuulla asianosaisia, eli paitsi että selvitetään tämän henkilön oma mielipide, niin sitten kuullaan hänen laillista edustajaa hallintolain mukaisesti. Siellä hallintolaissa tosiaan on nämä asianosaisen kuulemista koskevat säännökset. Ja jos ei henkilöllä ole laillista edustajaa, niin sitten kuullaan tätä omaista tai läheistä, jos on kysymys täysi-ikäisestä henkilöstä, ja alaikäisen osalta hänen sitten molempia vanhempia ja mahdollisesti, jos hän on ollut jonkun muu henkilö hoidossa ennen sitä tutkimukseen määräämistä, niin tulee varata tilaisuus tulla kuulluksi. Ja sittenhän siellä hallintolaissa oli se kiireellisiä tilanteita koskeva poikkeussäännös siitä, että jos ei tavoiteta henkilöä tai muuten on kiireellinen tilanne, on tehtävä välittömästi se tutkimusmääräys, ei ehditä siinä tilanteessa saada kaikkia esimerkiksi asianosaisia nyt sitten kuulemiseen, niin voidaan se ratkaisu tehdä, mutta se tulee aina perustella, jos jätetään kuulematta. Tutkimus tulee suorittaa 14 päivän kuluessa. Siinä ajassa tulee myös tehdä päätös siitä tahdosta riippumattoman erityishuoltoon määräämisestä tai siitä, että ei määrätä erityishuoltoon. Eli on suoritettava tutkimus, annettava tutkimuslausunto ja tehtävä päätös. Ja nyt jos tämän tutkimuksen aikana ilmenee, että ei ole edellytyksiä tahdosta riippumattoman erityishuoltoon, niin tutkimus on lopetettava heti. Ja täällä on nyt sitten nämä tutkimuksen suorittajia koskevat vaatimukset, eli laillistettu lääkäri, laillistettu psykologi ja laillistettu sosiaalityöntekijä suorittaa sen tutkimuksen ja heidän tulee olla perehtyneitä kehitysvammahuoltoon. Ja näiden on oltava virkasuhteessa. Eli jos tämä tutkimus suoritetaan yksityisessä toimintayksikössä, niin sinne on sitten saatava nämä virkasuhteiset henkilöt tekemään se tutkimus ja lausunto. Lisäksi tutkimukseen voi osallistua muitakin sosiaali- tai terveydenhuollon ammattihenkilöitä, esimerkiksi seksuaaliterapeuttia, puheterapeuttia ja muita tarvittavia. Siellä on
otettava sitten huomioon muut tehdyt, jo aiemmin tehdyt selvitykset ja arvioinnit henkilön toimintakyvystä tai sosiaali- tai terveydenhuollon tarpeesta ja kuultava henkilöä itseään ja vastaavalla tavalla kuin tuossa ennen tutkimukseen määräämistä kuultava niitä laillista edustajaa, mahdollisia omaisia, läheisiä ja näitä alaikäisen vanhempia. Ja no, sitten tutkimusta laaditaan se tutkimuslausunto, jonka allekirjoittavat nämä kolme tutkimuksen suorittajaa. Ja siinä tulee olla perusteltu kannanotto siitä, että täyttyvätkö edellytykset tahdosta riippumattomaan erityishuoltoon määräämiselle. Tämän jälkeen sitten johtoryhmä päättää, määrätäänkö henkilö tahdosta riippumattomaan erityishuoltoon. Ja kielteisestä päätöksestä ei voi valittaa hallinto-oikeuteen ja päätöksestä, jolla henkilö määrätään sinne tahdosta riippumattomaan erityishuoltoon, niin voi valittaa hallinto-oikeuteen. Ja päätöksessä on tosiaan se on perusteltava, siellä on oltava kannanotto siitä, että ovatko nämä edellytykset täyttyneet erityishuoltoon määräämiselle. Ja lisäksi, sen lisäksi, että henkilöllä on mahdollisuus valittaa tuosta päätöksestä, niin päätös on myös alistettava hallinto-oikeudelle 14 päivän kuluessa. Tämä ei muuttunut siitä voimassa olevasta laista. Ja hallinto-oikeuden olisi käsiteltävä se kiireellisenä se asia. Ja tosiaan, niin kuin tuo tutkimusmääräyskin, niin tämä päätös tahdosta riippumattomaan erityishuoltoon määräämistä voidaan panna täytäntöön, vaikka siitä olisi valitettu tai että se voidaan saman tien pistää täytäntöön. No, tahdosta riippumaton erityishuolto on toki lopetettava siis heti, kun siihen ei ole enää edellytyksiä. Se on ihan selvää. Nyt sitten, jos sitä jatketaan, niin vähintään puolen vuoden välein on tehtävä uudelleenarviointi, eli uusi tutkimuslausunto, uusi tutkimus ja tutkimuslausunto, jonka perusteella sitten tehdään ratkaisupäätös, kirjallinen valituskelpoinen päätös, että jatketaanko erityishuoltoa vai ei. Ei tarvitse tehdä uutta tutkimusmääräystä, eli siinä kohtaa eroaa siitä ensi kertaa tehtävästä päätöksestä ja tutkimuksesta. Ja samoin sitten tämä tahdosta riippumattoman erityishuollon jatkamista koskeva päätös, paitsi että se on valituskelpoinen, niin siitä siellä on sitten alistettava tuonne hallinto-oikeuden vahvistettavaksi. Nyt tänne sitten uutena säännöksenä tuli vastaava säännös, mikä tuolla mielenterveyslaissa on. Eli henkilöllä on oikeus saada nämä erityishuollon jatkamisen edellytykset arvioitavaksi myöskin niin kuin ennen sen puolen vuoden niin kuin enimmäisajan päättymistä. Eli jos henkilö itse tai hänen laillinen edustajansa sitä pyytää, tai jos henkilöllä ei ole laillista edustajaa, niin omainen tai läheinen voi pyytää arviointia. Ja se arviointi tulee tehdä, paitsi jos edellisestä arvioinnista on kulunut alle kuukausi, ja on ilmeistä, että henkilön tilassa ei ole tapahtunut muutosta. Ja jos katsotaan, että henkilön kohdalla ei täyty enää edellytykset tahdosta riippumattomalle erityishuolle, niin sitten tietenkin lopetetaan se erityishuolto, jatketaan sitten mahdollisesti vapaaehtoiselta pohjalta. Tai jos sitten todetaan tässä arvioinnissa, että tahdosta riippumattoman erityishuollon edellytykset edelleen on olemassa, niin sitä voidaan jatkaa sillä olemassa olevalla päätöksellä sen enintään puoli vuotta. Eli ei tarvitse tehdä uudelleen erillistä päätöstä sen tahdosta riippumattoman erityishuollon jatkamisesta, eikä tarvitse tehdä uutta tutkimusta ja tutkimuslausuntoa, vaan se riittää se arviointi, että se tehdään niiden selvitysten perusteella, mitä saadaan sieltä toimintayksiköstä asiakasasiakirjojen perusteella ja mahdollisesti mitä selvitystä tarvitaan siinä muuta hankkia. Nyt loppui tämä diaesitys. Meillä on 5 minuuttia aikaa keskustelulle vielä. Siellä nousee käsiä, hyvä. Kuinka usein ja minkälaisia tietoja aluehallintovirasto jatkossa haluaa itselleen toimitettavan näistä rajoitustoimenpiteistä? No, laissa ei säädetä tästä mitään, että nyt niin kuin, olisiko meidän aluehallintoviraston edustajilla jotain näkemystä, että onko suunniteltu. Ei ole vielä suunniteltu. Eli varmasti sitten perästä kuuluu, että millä tavalla lähdetään sitä sitten alueellisesti niin kuin esimerkiksi jotain tietoja keräämään, vai ovatko ne sitten aina tarkastusten yhteydessä kerättäviä, vai mutta että laissa ei ole näistä säännöksiä. Muuta kuin sen sitoumisen osalta oli se. Ja sitten toinen kysymys vielä, eli
tämä on 10.6. tulee voimaan nyt tämä laki, niin miten tässä, meillä on aika vähän aikaa varautua tähän, niin miten oletetaan meidän toimivan, koska näiden pitäisi olla mallillaan näiden kaikkien ohjeistuksen eri paikoissa? Joo, tämä on valitettava tämä lyhyt toimeenpanoaika. Et toki niin kun lakia pitäisi alkaa noudattamaan siitä lähtien, kun se voimaan tulee, mutta toki siellä yksiköissä jo monissa on jo niin kun aika hyvällä mallillakin sillä tavalla, että on niin kun paljon jo sitä työtä tehtynä ja paljon nykyisetkin käytännöt on jo sellaisia, että niissä on jo ihan hyvä pohja näille. Mutta mahdollisimman nopeasti tietysti, että lakihan aika ehdoton on, kun se voimaan tulee, niin sitä pitäisi noudattaa sellaisena, mutta tiedän, että tämä on niin kuin tosi haastava tilanne teille. Joo, Maria Porko Kuntaliitosta. Vähän jatkoa tuohon, että nyt kyllä sitten tällaisilla suoraan sanottuna järkyttävillä voimaantuloajoilla, kun nämä tulee, ja lain sisältö on sellainen kuin se on, ja hyvin, hyvin vaikeasti tulkittavissa, niin sekä valvovat viranomaiset että ministeriöltä, niin tässä kohtaa kyllä painokkaasti sanon, että pitää tulla niin kuin, ymmärrystä, vaikka toki kun laki tulee voimaan, niin se tulee voimaan ja näin, mutta tämä on suoraan sanottuna ihan järkyttävä aikataulu. Ja siihen liittyen niin se jatkokysymys oli tuohon, laillistettu sosiaalityöntekijä, mikä se tällä hetkellä on, kun ei niitä vielä ole. Se nyt on ainakin semmoinen, että niin kauan kun ei niin kuin valvova viranomainen niitä ole rekisteriinsä kirjannut, niin niitä ei täällä ole. Ja sen tulkinta on ainakin semmoinen, että sit siihen ei kukaan muu voi vaikuttaa kuin, niin kuin se taho, joka niitä sitten laillistaa. Et se on ainakin yksi semmoinen huomioitava monen ohella. Joo, tämä laillistettu sosiaalityöntekijä. Tosiaan sinne 2017 vuoden loppuunhan tässä on siirtymäaikaa tuossa sosiaalihuollon ammattihenkilölaissa, eli sen voimaantulosäännöksen, siirtymäsäännöksen nojalla mennään. Eli tässä kohtaa nyt sitten sosiaalityöntekijä on siellä tutkimuksen suorittajana, ja 2017 vuoden loppuun sitten tulee olla se laillistus sitten niin kuin niiden osalta, jotka sitä ei ole vielä saaneet. Eli se on se voimaantulo- ja siirtymäsäännös siellä voimassa. Ja joo, mä ymmärrän, tämä on todella, todella valitettavaa, että tämä voimaantulo on näin kiireinen. Tämä on tosiaan pelkästään sen YK:n vammaissopimuksen vuoksi näin kiireellinen, että muutohan tähän olisi ollut syytä varata pidempi se voimaantuloaika, mutta että nyt oli niin kuin tämä on katsottu niin kiireelliseksi, että se ratifiointi tulee saada voimaan ja se edellyttää sitä, että myös lainsäädäntö on voimassa. Kolme kysymystä liittyen tahdosta riippumattomaan hoitoon. Yksi on sellainen, että täytyykö erityishuollon johtoryhmän olla riippumaton arviota tekevistä henkilöistä, koska joskus käytännössä voi olla tilanne, että sama sosiaalityöntekijä tai sama psykologi on sekä arviota tekemässä että erityishuollon johtoryhmän jäsenenä. Onko sille estettä? Toinen kysymys, että jos todetaan, että arviointiaikana tai tahdosta riippumattoman hoidon aikana edellytykset ei täyty, mitä laki sanoo siitä mahdollisesta arviosta tai päätöksestä, millä sitten se kumotaan? Minun mielestä siellä ei ole tarkkaa ohjeistusta. Ja kolmas, nykyiset tahdonvastaiset erityishuoltopäätökset, ovatko voimassa siihen asti, kun ne on määrätty, vai täytyykö ne uusia nyt tuossa 10.6. tämän uuden mukaisesti? Hyviä kysymyksiä oli taas. Elikkä se esteellisyyskysymys, siinähän ei ole täällä laissa säädetty erikseen siitä juuri, että näiden lausunnonantajien tulisi olla eri henkilöitä kuin sit päätöksentekijöiden, mutta hallintolain esteellisyyssäännökset tässäkin on sit soveltuvat. Eli nyt jos ajatellaan, että esittelevä taho on sama kuin päätöksentekijä, niin tässä on selkeä niin kuin esteellisyyskysymys olemassa, jolloin tämä ei voi olla näin, että siinä täytyy nyt miettiä sit uudelleen, että lausunnonantajat on eri kuin päätöksentekijät. Ja sitten oli tämä niin kuin tahdosta riippumattoman erityishuollon lopettaminen, niin siellähän oli se säännös vanhastaan jo, että se tahdosta riippumaton erityishuolto on lopetettava erityishuollon johtoryhmän tai THL:n päätöksellä heti, kun se ei ole enää edellytyksiä. Eli siitä tehdään kirjallinen päätös sitten se tahdosta riippumaton erityishuollon lopettamisesta, ja siitä ei ole valitusoikeutta, mutta se on selkeää silloin, että nyt se on päättynyt, silloin
nähdään se ajankohta selvästi. Siinä on niin kuin, sitten jatketaan mahdollisesti sillä vapaaehtoisella pohjalla. Nyt kolmas kysymys multa jo vähän niin kuin unohtui. Joo, että jos on olemassa olevia päätöksiä tahdosta riippumattomasta erityishuollosta, niin näitä ei tarvitse kyllä lähteä uusimaan. Siellähän on nyt sitten voimassa oleva päätös, mikä on ollut nykyisen voimassa olevan lain mukaan tehtynä, ja siinä on se tietty määräaika, mihin saakka se on voimassa, ja sitten kun sitä lähdetään uusimaan, niin sitten noudatetaan näitä uusia säännöksiä. Että ja nyt tavallaan, jos sitä arviointia nyt, jos tulee esimerkiksi se vaatimus, että henkilö itse tai hänen laillinen edustaja tai omainen vaatii, että sitä arvioidaan, niin toimitaan taas tässä sitten 10.6. alkaen näiden uusien säännösten mukaan. Että täällä on vielä. No niin, mulla oli kysymys täältä ylhäältä. Hei. Nyt jos on vaikka asumispalveluissa nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaaja, voiko hän osallistua lyhytaikaiseen kiinni pitämiseen, jos on sellainen tilanne, että henkilö käyttäytyy aggressiivisesti? Vai onko se nyt niin, että sitten täytyy aina olla se sosiaali- ja terveydenhuollon laillistettu tai nimikesuojattu ammattihenkilö, jolla on oikeus siihen ryhtyä? No, noi säännöksethän on tosiaan kirjoitettu niin, että siellä kiinni pitämisen, niin kuin kaikki muutkin rajoitustoimenpiteet sitten toteuttaa sosiaali- tai terveydellä ammattihenkilö. Tämä olisi niin kuin nyt sitten se lähtökohta. No sitten nyt pitää muistaa, että aina on kuitenkin olemassa, että jos on tilanne sellainen, että on niin kuin hätävarjelutilanne esimerkiksi siinä tilanteessa, esimerkiksi ei ole ketään sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilöä paikalla, tai on niin kuin sellainen tilanne, missä välttämättä tarvitaan esimerkiksi toinen henkilö hyökkää toisen kimppuun, saa itseään puolustaa, saa toista henkilöä puolustaa. Meillä on niin kuin aina olemassa sitten hätävarjelusäännös, joka sen teon oikeudenvastaisuuden poistaa. Eli hätätilanteissa kyllä voidaan toimia. Mutta nämä rajoitustoimenpidesäännökset on nyt sitten säännelty niin, että siellä on niin kuin sosiaali- tai terveydenhuollon ammattihenkilö ja toimivaltainen. Olisi täällä kysymys. Joo. Eli enemmän koskien kiinnipitoja tai rajoitamistoimenpiteitä, että täällä koko ajan korostetaan virkasuhteissa olevan lääkärin osallistumista, ja onko nyt mietitty minkälaisia malleja tai keinoja valmiiksi, että miten se toteutuu todellisuudessa ja käytännössä, koska on varmasti yli 50% on yksityissektorin toimintayksiköitä, ja siellä ei ole yhtä virkasuhteissa oleva lääkäri. Eli miten tämä, mä vain ihan niin kuin esimerkkinä voin sanoa, että vaikka yhden kaupungin, eli Helsingissä, kahden päivystyksen voimalla oli todella vaikea järjestää tuommoista toimivaa virkasuhteissa olevan lääkärin arviointia ja psykiatrian toimista. Ja se johtaa nyt siihen, että virkasuhteissa oleva lääkäri on niin kiireinen, ja arvioi loppujen lopuksi niin pinnallisesti potilaan voimaa, vointia, että se ei johtanut päinvastoin siihen, että ihmisten oikeusturva on kärsinyt. Ja ihmiset ovat tehneet tämän seurauksena itsemurhia nimenomaan sen takia, että virkasuhteessa oleva lääkärillä yksinkertaisesti ei ole aika, ei ole asiantuntemusta, mutta hänellä on virka. Onko siitä nyt mietitty ministeriössä tai aluehallintovirastossa, että miten me tämän ongelman kanssa sitten pärjätään. Eli se ei ole niin ihana tilanne, eli näitä kiinnipitoja tarvitaan päivittäin, ja monilla potilailla on viikossa muutama tapaus, ja annetaanko me vain heidän toimia, miten ne haluavat, eli lyödä päätä seinään, purra toisten sormet irti, eli onko siitä nyt mietitty, koska tämä toki ymmärrettävää, että halutaan jotenkin oikeuksia valvota, mutta pitäisi olla myöskin lääkäreillä ja muilla henkilökunnilla jotain keinoja, että mitä me tehdään, että miten me toteutetaan tätä lakia. Joo, tämä on ollut yksi niistä vaikeimmista kysymyksistä lain valmistelussa, että miten me niin kun saadaan säännökset perustuslain mukaisiksi niin, että merkittävää julkista valtaa käyttää vain viranomainen virkasuhteessa oleva henkilö. Ja kuitenkin meillä on yksityisissä yksiköissä paljon asiakkaita, ja tulisi nämä pystyä nämä tilanteet hoitamaan. Eli
nyt ei ollut sitten tarkoituksenmukaista säätää niin, että nämä asiakkaat siirretään sieltä yksityistä yksiköistä julkisiin yksiköihin vain sen vuoksi, että siellä joudutaan käyttää kenties jotain sellaista toimenpidettä, mikä sisältää merkittävää julkista valtaa, kuten nyt sitten tämä on tämä välttämättömän terveydenhuollon antaminen vastustuksesta riippumatta katsottu sisältävän merkittävää julkisen vallan käyttöä, samoin kuin nyt on sitominen esimerkiksi. Että on sen takia tästä lainsäädännöstä oikeastaan tuli noista syistä monimutkaista niin, että sinne luotiin näitä mekanismeja, että henkilö on mahdollista hoitaa siellä yksityisessä yksikössä. Kiireelliset tilanteet on aina mahdollista hoitaa, eli siellä voidaan ryhtyä toimenpiteisiin ja niin kuin kiinni pitämissä. Hän ei tarvitse olla virkasuhteista henkilökuntaa ja siellä on vaan nämä merkittävää julkisen vallan käyttöä sisältävät toimenpiteet säädetty niin, että siellä pitää sitten olla virkasuhteisen henkilön päätös. Esimerkiksi nyt sitten, kun ei ole kysymys ei-kiireellistä tilanteesta. Eli se sitominen oli nyt ainoastaan semmoinen, jossa tavallaan se 2 tunnin aikarajan jälkeen täytyisi olla virkasuhteisen lääkärin päätös. Näitä on kuitenkin harvemmin näitä tilanteita niin, että nyt täytyisi sitten niin kuin miettiä se, että voidaanko se sieltä päivystyksestä saada se virkasuhteisen lääkärin päätös. Toki siinä 2 tuntia on niin kuin sitä peliaikaa, ja hoitava lääkäri sieltä voi sitten puhelin etäyhteydellä saada sen virkasuhteisen lääkärin päätöksen. Muussa tapauksessa, jos jouduttu säätämään niin, että henkilö tulee toimittaa sitten niin kuin julkiseen sairaalaan, jossa on tämä virkasuhteinen henkilö päättämässä siitä. Tätäkään ei pidetty tarkoituksenmukaisena, että henkilöä kuljetellaan sitten yksiköstä toiseen. Silloin se vie nimenomaan se henkilökunta aika siitä, että heitä pitää miettiä, että miten ne toimivat, että he ei tarvitse rajoita ja sen kuljetella asiakkaiden terveyskeskuksiin. Ja toki se on ihan itse vuosi, mutta kun juuri oli puhetta siitä toistuvasti, ja sen takia mä kolosan, että on joku tuntuu, että tarvitsee päivittäin kiinnitytöjä tai ei voi pitää enää kiireellisellä, kun se tiedetään, että tietyissä tilanteissa ihminen tulee siinä takaisin. Joo. Ja jos vaikka esimerkiksi pari sataa potilasta ja sukaista kuljettaa johonkin terveyskeskuksen arvioitavaksi, niin sitten meillä on puolet potilasta kukaan jossain maatolla terveyskeskuksen tai siinä. Joo. Täällä tuotiin esille juuri sitä, että asiakkaan kuljettelu sitten olisi tässä, mahdollisesti tulisi kysymykseen, jos niin kuin vain virkasuhteinen henkilö voi päättää. Mutta niin kuin sanoin jo, niin kiinnipitämisessä ei tarvita virkasuhteisen henkilön päätöstä, eikä useammissa näissä rajoitustoimenpiteissä. Että tosiaan ne on rajattu sinne tilanteisiin, jossa esimerkiksi valvottu liikkuminen tai poistumisen estäminen kestää pidempään kuin 7 päivää. Eli siellä 7 päivää voidaan ei-virkasuhteisen vastaavan johtajan päätöksellä tilanne saada hoidettua. Samoin kuin välttämättömän terveydenhuollon antaminen on mahdollista siellä ei-virkasuhteisen lääkärin päätöksellä kiireellisissä tilanteissa yksikössä. Ja sitten, jos on sitä toistuvaa terveydenhuollon niin kuin päivittäin esimerkiksi annettavaa terveydenhuoltoa, niin sitten virkasuhteinen lääkäri päättää, se oli 30 päivää se päätös voimassa. Sitominen on niin kuin tavallaan näistä kaikkein se nyt sitten ikään kuin, joo. Anteeksi, että kysyn, mutta mä oon oikeus psykiatri, mä olen kysynyt tarkkaan niiden suhteen, että siihen on tulossa jotain ohjeita, koska tätä lakia voi tulkita eri tavalla, ja sitten jokainen tuollaisessa työssä oleva, kun me tiedetään, kuinka paljon valituksia ne saadaan ja kuinka paljon me joudutaan selkeä, mutta miksi tehty niin, eikä toisinpäin. Ja jos tätä lakia voi tulkita eri tavalla, että missä meillä on se oma oikeusturva, että seuraava viranomainen, joka silloin istuu jossain aluehallintovirastossa, että hän tulkisi tätä lakia niin kuin nyt kerrottu, eikä toisinpäin, esimerkiksi parin vuoden päästä. Joo, no. Ilman muuta niin kuin pyritään siihen, että saataisiin semmoisia just selkeitä tulkintaohjeita kysymyksiin, mitä tulee, mutta että nyt sitten tosiaan tämmöistä opasta ei ole varsinaisesti tulossa, niin kuin sanoin, niin sinne nettiin viedään mahdollisimman paljon muuta aineistoa, mitä saadaan koottua. Ja lakihan on aina tulkinnanvaran, vaikka miten yritettäisiin kirjoittaa tyhjentävästi, niin sinne jää aina semmoisia käytännön tilanteita, missä väistämättä tulee niitä tulkintatilanteita. Ja
viime kädessä meillä on sitten esimerkiksi ollut näitä ylimpien laillisuusvalvojien päätöksiä, joissa sitten on otettu kantaa johonkin tilanteisiin. Näitä tulee mielenterveyslain ja lastensuojelulain osalta edelleen, vaikka nuo säännökset on ollut jo pidempään voimassa, ja niitä tulee varmasti tämänkin lain osalta tulemaan. Mutta tosiaan niin tuo virkalääkäriasia, niin ymmärrän kyllä tämän puolen, että siinä koetaan joiltain osin sitten hankalaksi tuo, mutta tämä on tämä meidän perustuslaki, missä säädetään sitten tosiaan tästä merkittävän julkisen vallan käytöstä näin, ja silloin tässä ei ollut muita vaihtoehtoja sitten tämän sääntelemiseksi. Nyt varmaan kysymyksiä on vieläkin, mutta pyytäisin pistämään ne muistiin, ja otetaan esille tuossa vielä loppuiltapäivän keskustelutilaisuudessa, että päästään nyt välillä kahvitauolle. Mä ehdotan, että kiitoksia. Viisi yli kaksi palataan.